lähetelleet meille kysymyksiä ja nyt on aika vastata niihin. Kiitos vielä kaikille kysyneille. Tässä on nämä sun kortit. Tässä on mun. Teemu kysyy, missä kaupungissa elokuvat tehdään. Eli Sevillan säilyturiä on kuvattu Nakkilassa, Naatalissa ja Espanjan Sevillassa. Iino Jessica kysyy, mikä on unelmaroolisi ja aiotteko kautta haluaisitteko jatkaa näyttelijän uralla? Mä oon sanonut tämän ennenkin. Mun unelmarooli on siis joku agentti, eli joku James Bond tai semmoinen ninja. Ja sitten totta kai mä halusin jatkaa näyttelijäuralla. Mä en tiedä oikein mikä on mun unelmarooli. Mä en silleen joku sellainen aika samantapainen kuin tämä. Ja todellakin aion ainakin yrittää jatkaa näyttelijäuralla. Pepsutti kysyy, miltä tuntuu näytellä muiden näyttelijöiden kanssa? Oletteko oppineet tuntemaan toisianne elokuvan aikana? Siis mun mielestä siis on ollut tosi kiva näytellä muiden näyttelijöiden kanssa. Ja mun mielestä me ollaan kyllä opittu tuntea toisemme aika hyvin semmoitteen niin meidän tyylin näytellä silleen. Ja sitten toisemme myös. Niin. Linnea Margare kysyy, onko vaikea opetella vuorosanoja ja muistaa ne kuvauksissa? No mun mielestä ei sen takia, koska ne opettelee just ennen kohtausta, niin ne pysyy päässä. Sama. Matilda 5 vuotta halusi sitten taas kysyä, että mikä on paras Risto-räppäjäkirja? Ne on kaikki tosi hauskoja, aika vaikeaa valita yksi. No ehkä mun mielestä tää nykyinen Risto-räppäjä Sevillan saituri. Totta. Lotta Sofia kysyy, millä perusteella teidät valittiin Ristoksi ja Nelliksi? No siis, pitkä tarina lyhyesti. Menin ohjaajan luokse, siis puhuttiin ohjaajan kanssa. Ja ohjaaja sanoi, haluaisitko olla Risto-räppääjä elokuvassa mukana? Ja mä sanoin, joo. Ja sitten silleen. Ja mut sit pyydettiin koekuvaukseen tai jotenkin menin koekuvaukseen ja sitten sen jälkeen jotain tapahtui ja sitten sanottiin, että joo, se olit siinä noin. Jontto kysyy myös, että pelleileekö Risto paljon Nellille? Kyllä pelleilee melkein koko ajan. Kynsileikkuri. Ootteko jossain kohtauksessa ruvenneet sooloilemaan? Siis no, sen on niin, että niinku, siinä ei oikein voi sooloilla hirveästi. Se on aika tarkkaa, niinku, aika tarkkaa käsikirjoituksen mukaan niitä pitää tehdä. Täältähän löytyi mun replat. Ja mitkä ovat teidän lempikuvauspaikat ja kohtaukset Risto-räppäjässä? No mun lempikuvauspaikka on Nakkila ja lempikohtaus on se, jossa Risto vaihtelee niitä pukuja. Mun lempikohtaus on ehkä ne kaikki kuumelmapallokohtaukset ja sitten niin lempikuvauspaikkana Antalioon kyllä. Sara kysyy, mikä oli fiilis, kun saitte tietää saavanne roolit? Siis, totta kai tosi hyvä. Joo, aika jännä tai silleen outo. Mä en tajunnut ehkä silleen etukäteen. Sitten Sara kysyy myös, että miten te eroatte teidän hahmoista? Sinänsä niinku erot ja niinku omista hahmoistamme. Joo, niin siis no varmaankin sillä lailla, että mä en ole välttämättä yhtä rohkea oikeassa elämässä kuin Risto. Ja ehkä mä en oo yhtä semmonen niinku utelias ja semmonen, että mun on pakko saada tietää kaikki. Ja silleen. Mulla on ehkä se uteliaisuus, koska Nellihän lähtee sinne salaa mukaan kaikkialle ja tällaista. Ja niin ehkä mä oon vähän silleen, ja mä en näytä todellakaan samalta. Mut juu, siinä olikin kaikki kysymykset tällä kertaa. Kiitos vielä kaikista kysymyksistä. Ja Kiitos. nähdään sitten pian. Heido! Heippa!